paistoon kuin kolmas silmä. Mä en näe tossa sitä yhteispeliä. Joka pelissä menee maksimiin. Näkee mitä muut ei näe. Vastustaa pelaa periaatteessa 4-4-1-1. Aistii mitä seuraavaksi voi tapahtua ja miksi. Pitää päästä siihen rytmiin taas eikä jäädä. Laita pakit pelaa koko ajan kahden. Periksi ei anneta! Siihen johtaa vain toistuvan treenin. Ongelmat on ollut enemmän niinku mentaaltaan karmea karju tulee ja vetää. Se dynamiikka, se henkilökohtainen taito, henkilökohtainen oivallus. Hän on futaaja. Hän ei ole pelaaja, kyllä hän on futaaja. Vaan harjoitus tekee katsojan.